Hillitön. Beba. Moikku. Mä teen teille, mitä kuuluu mulle. No, mulle kuuluu erittäin hyvää. Tänään kävi semmonen accidentti, että joudun olet töistä pois. Pussit vähän kusi. Eli meni vähän rikki. Ja täällä ei hirveesti noita pusseja liiku. Niitä on niinku kolmeen paikkaan menneen. Ja ne ei mene just sinne paikkaan, missä mulla on työpaikka. Et se on silleen, että jes. Toivottavasti huomenna on vähän parempi onni. Tai siis tänään, koska mä tiedän, että tulee vasta tänään tää video. Ja töissä on mukavaa. Se on tietysti notsa. Eli mulla on keskiviikosta perjantaihin töitä. Nyt tämä viikko on ollut. Ja sitten ensi viikolla on sama juttu. Et maanantaina tietysti on vapaata. Joten silloin saa kiusata minua hirveästi äskessä tai jossain missä haluatte. Mutta järkevällä päällä, kiitos. Ja mä sain lahjakortin tonne kuntosalille. Kuntosalille tai yksityiseen tai yksin ohjaistukseen olevaan juttuun. Eli yksi tyyppi ohjastaa mut parempaan tielle niin sanotaan, että antaa ohjeita ja sitten käydään vaikka esimerkiksi salilla tai uimassa tai jossain, missä haluun, niin semmonen vuodeksi. Että jee, ehkä laihun joskus. Yes. Ja kiitos Lapimonille siitä. Ja äskissä on kysytty, että onko toi jotain vittuilla, niin mun mielestä toi ei ole todellakaan vittuilla, koska mä tarviin sitä. Mä haluan muuttua. Tänään oli kynttiläkutsut, mitkä me järjestettiin mun ystävän Sannan kanssa. Ne meni erittäin hyvin ja syötiin herkkuja hirveästi, mitä minä olin tehnyt. Ja kahviakin puuteltiin ja haasteltiin niitä kynttilän tuoksuja, katteltiin niitä koristeita, että ahaa, mä haluun nyt koristeita. Ja sitten siinä mun ystävän naapurissa asuu poika, niin se yhtäkkiä sanoi, että mä teen vielä videoita. En mä tee oikeasti vielä videoita. Mut kiitos sulle, ystäväni naapuri. Olin silleen, että what? Mitä tulee sieltä suusta nyt. Mutta kiitos hirveästi. Pääsin kiittääkin sua. Olin niin ajatuksissani, että kyllä ei. Mitä mieltä olisit, että teenkö mä taas joulukalenterin? Mä oon poistanut ne vanhat, että teenkö uuden vai jätänkö tekemättä vai? Kertokaa ihmeessä, mä haluan tietää. Kommentoikaa please. Niitä tilaajia on, voitteko kommentoida hei? Kop. Niin. Ei mulla varmaan muuta. Mä oon ihan chokis. Että semmoista. Mä keksin mitään. Mä oon ihan tämmönen urpo. Vitsi, mä oon väsynyt. Mutta mun pitää varmaan lähteä tästä vähän niinku hoitelee iltatoimia ja ruvettava nukkumaan, että jaksaa huomenna töihin lähteä. Tiedoks vaan niille kaikille, ketkä luulet mä en mukaan käy töissä. Fuck you. Mut joo, ei mulla varmaan muuta, joten kommenttia alas.